Yes. 20 podausvuoden aikana mä oon usein kyseenalaistanut podauksen merkityksen. Harrastuksessa pitää olla jotain syvällistä, jotain todellista merkitystä. Ja suomalaiset ollaan hirveän hyviä tekemään, mutta onko siinä aina mitään järkeä, mitä me tehdään? Mä kiinnostuin podauksesta heti samalla sekunnilla, kun mä astuin sisään Nokian tennishallille. Mä huomasin, että siellä oli semmosia karjuja, jotka esimerkiksi sanoi tälle, että parempi 40 vuotta leijonana kuin 60 vuotta lampaana. Se oli musta tosi kiinnostavaa, mutta vähän päätöntä. Toinen, joka vaikutti mun harrastukseen, oli mun poissa oleva voimannostaja isä. Hän kertoi mulle semmosista hahmoista kuin Mike Mentzer, Lee Haney, Arnold Schwarzenegger, jotka ei silloin sanonut mulle oikein yhtään mitään, mutta myöhemmin mä opin, miksi ne oli tärkeitä. Yes. Hyvä. Tosi pitkä toi liikerata on hyvä. No pikkuhiljaa mä huomasin sitten, että eihän tämmöisiä tyyppejä ole missään muualla. Et podarit pitäisi julistaa Unescon maailmanperintökohteeksi tai ainakin maksaa heille jonkinlaista taiteilijaeläkettä. Se ongelmahan tässä podauksen tutkimisessa on se, että podajat itse ei osaa aina kovin hyvin vastata, miksi se sitä lajia harrastaa. Joku saattaa puhua huippu-urheilusta ja sanoa, että kehonrakennus on samanlaista huippu-urheilua kuin vaikka hiihto tai juokseminen. No, eihän se ole. Et jos katsoo podausta, niin siinä on käytössä subjektiiviset mittarit. Hiihdossa meillä on objektiiviset suoritusmittarit ja podauksessa sitten taas tuomarit päättää, kuka on paras ja millä kriteereillä. Yes. Kehonrakennus taiteena selittää myös sen, että minkä takia monet kehonrakentajat on yhtä hulluja kuin historialliset taiteilijat. Van Gogh, Beethoven, Aleksis Kivi. Nokian tennishallin jälkeen mä aloin kulkea salilta salille etsien podauksen syvintä merkitystä. Joskus mä menin niin syvälle tässä etsinnässä, että mun oli itse pakko kilpailla. Mutta mä laihdutin ison kasan keskiluokkaista läskiä pois. Olin hyvin kiukkuinen poikaystävä. Ärjyin bussikuskille nälkäisenä. Mutta hei, mä näytin tosi hyvältä latexpaidassa. No välillä mä itsekin turhauduin kehonrakennuksen merkityksen etsintään. Lähes yhtä kovasti kuin Vaasan Bukowski, Markus Lintunen, joka tiivistää kehonrakennuksen tärkeimmiksi merkityksiksi narsismin ja kuoleman pelon. Toisaalta sitten Markus on saanut vihreän leijonan arvonimen Pohjanmaan kokoomukselta, joten ehkä me jätetään Linnun lausunnot Etelä-Pohjanmaan paremmalle puolelle. Tutkimuksetkaan harvoin onnistuu kuvaamaan kehon rakennuksen tärkeimpiä puolia, koska kehonrakennus on taidetta. Tutkimukset voi vain valaista taiteen tekemisen todellisuutta. Itse merkitys jää sitten sille taiteilijalle. Mediatuotannot, kuten se Ylen dokumentti Bikini Fitneksestä, ei oikeastaan pysty paljastamaan mitään olennaista kehonrakennuksesta, koska se keskittyy tähän keskiluokkaiseen terveellisyysmantraan. Tietysti kapinallisen lajin harrastajat on rikkinäisiä ja traumatisoituneita ihmisiä. Se on jumalauta se pointti. Sitten vielä on rakentajat. No mitä meille tässä jää sitten? Jääkö meille vain jokaisen oma kokemusmaailma, kun ne grindaa eli nostaa raskaita asioita? Vanhat kehonrakennuskarjut on niin kovaa huutamassa, no varsinkin mulle, että nyt ei puhuta, vaan nostetaan. Koska sen nostamisen aikana saa kokea sen oman harrastuksen ydinmerkityksen. Toisaalta sitten tästä samasta merkityksestä syntyy kehonrakennuksen ehkä haitallisen mantra.
eli tämä treenaa, syö, nuku. Siis se on totta, että tullakseen hyväksi kehonrakentajaksi pitää syödä, treenata ja nukkua, mutta kuten nykyisen wellness-kulttuurin edustajat rientäisivät huomauttamaan, kenenkään ei kannata vain treenata, syödä ja nukkua, koska hyvään elämään kuuluu muutakin.